tämän voit ottaa ton sitten evääksi. Mm. No niin. Janne Rivino ja Salo. 0,5 litraa tapaskoa. Elikkä aika lähtee siitä, kun tuoppi irtoo pöydästä ja aika loppuu siihen, kun tuoppi tulee takas pöytään. Tiedätkö, tämmöset ei varmaan aikaisemmin mitään ennätystä tehty tämmöisestä. Joku jenkki vetää litran tapaskoa. Litran? Joo. 2 tuoppia. Missä ajassa se vetäisi? Jota parikymmentä sekuntia. No me tehdään nyt Suomen ennätys. Ja mä haluan nähdä, miten tässä käy. Ootsä valmis? Mm. No, Janne Rivino ja 0,5 litraa tapaskoa. Suomen ennätysyritys. Tuo piirtoa, niin mä otan ajan. Ole hyvä. Se oli 10 sekuntia. Mikä olo? Pystyt puhumaan mitään. Ei tarvi sanoa. Siis nyt on uusi Suomen ennätys. 10 sekuntia, 0,5 litraa tapaskoa. Janne Rivino ja... Joskus sanattomuus sanoo enemmän kuin 1000 sanaa. Onneksi olkoon. Kiitti. Oletko vielä? Sä saat sen. Okei, okay, hyvä.